Oletko valmis makumatkalle, joka vie sinut suoraan Prioratin sydämeen Kataloniaan? Clos Alkio yhdistää perinteet ja modernin viinin valmistuksen. Luomme ainutlaatuisia viinejä, jotka kertovat tarinoita alkuperästään. Viinit valmistetaan käsityönä luonnonmukaisin menetelmin, alueen perinteitä kunnioittaen. Tutustu verkkosivuillamme laajaan valikoimaan mielenkiintoisia uutuuksia viinin harrastajille Aino, Hiitola, Fam de Vida ja Caminito a Motel. Clos Alkio. Suomalainen viinitila Prioratissa. Hiio hei ja tervetuloa Viinipodin pariin. Minun nimi on Samuli Pasanen ja kanssani täällä viiniakvaariossa uiskentelee Jonas Salberg. Moikka Jonas. Moi. Meni taas tosi hyvin tää alku. Hei, tiedätkö miksi mä oon näin iloinen ja teatraalinen? No? Mä tulin just Las Palmasista. No just joo. Mä olin Kanariasaarilla. Siellä oli Frederikki kuule samaan aikaan ja vaikka ketä muita suomalaisia. En nähnyt heitä kylläkään, koska mä olin siellä viinibisneksissä tutustumassa Kanariasaarten viinituotantoon. Täytyy nyt myöntää, että mä olin tosi positiivisesti yllättynyt, että miten päivän tasaajan vieressä tuommoisella subtrooppis-aavikkoisilla saarilla tehdään ihan sairaan hienoja viinejä. Ja ne oikeasti hyviä. Oikeasti hyviä, ei kaikki. Tai että se niin kun, täytyy tehdä iso jako siis, että siellä tehdään viinejä, joita tehdään niille 20 miljoonalle turistille, jotka siellä käy. Että siellä on paljon viinitiloja, jotka pystyy myymään kaiken vaan turisteille ja siellä ei ehkä semmoista finesseä ja laatuun panostamista ihan liikaa ole. Mutta sitten taas siellä on tämmöinen nuorten viinintekijöiden porukka, joka on lähtenyt ehkä 15-20 vuotta sitten varmaan liikenteeseen. Muutama tuottaja, semmoinen kuin Suertes des Marques on Teneriffalla. Joku viininilta oli Alkossa, ihan vaan pari pulloa kylläkin jäljellä. Sitten Envinate on toinen semmoinen tuottaja, mikä on ollut pidempään Suomen markkinoilla. Ja joitain on ollut Alkossakin, mutta ainakin ravintolavalikoimassa. Aivan, niitä mä oon juonut ennenkin ja ne on ollut tosi hyviä. Ja sitten on tämmöinen kuin Victoria Torres, joka tekee tosi pientä tuotantoa, niitä viinejä ei meinaa löytää mistään. Et mäkin sain maistaa Victorian viiniä silleen, että mä kävin yhdessä viinibaarissa joku 4 kertaa. Ja sitten kun se omistaja tajusi, että hei vitsi toi ihan tykkää viinistä, niin sitten hei nyt hän tuo sulle tämmöisen pullon, että hän saa näitä niin vähän, että hän ei pidä sitä listalla eikä availe. Et tosi pientä tuotantoa. Ja sitten mä vietin Lanzarotella ja Las Palmasissa tämmöisen Carmelo Peñan kanssa muutaman päivän ja kirjoitin digijutun viinilehteen myös, että kannattaa käydä lukemassa se. Ja hän on sitten taas näitä vähän uudemman polven tekijöitä. Ja hänen lisäksi siellä on useampia muita, jotka niin kuin selkeästi tähtää sinne niin kuin kansainvälisille markkinoille, gastronomisiin ravintoloihin ja ei niinkään, että yritetään myydä niille turisteille se kaikki pois, vaan että niitä myydään sitten Espanjan mantereella, Lontoossa, Amerikassa, Suomessa, Singaporessa, Japanissa, missä liian, että niillä on niin kuin globaalit markkinat ja panostetaan siihen niin kuin laatuun. Mitä sä luulet, kuinka paljon niin kuin suomalaiset kuluttajat tietää ylipäätään, että Kanariasaarilla on niin kuin viinituotantoa varmasti joo, mutta et siellä tulee mitään niin kuin järkevää? On se ollut semmoinen asia, että jos vähänkään siis viinin parissa pyörii tai lueskelee niin kuin viinitrendijuttuja, että kyllä mä luulen, että Helsingin sompat ja Turun alueen sommelierit ja miksi mä sanon noin 2 suomalaiset sommelierit ja tämmöiset viinialan harrastajat, niin kyllä, jos on vähänkään lukenut, niin olisi pitänyt napata, että okei, nämä on selkeästi vähän trendaava juttu, mutta ei niitä ole niin paljon ollut saatavilla, että en mä usko, että ihan hirveästi ihmiset on niitä oikeasti päässyt maistamaan. Mutta varsinkin jos sinne lähtee, niin lomalle aika moni, se on kuitenkin järkevä paikka monille suomalaisille paeta talvea sen takia, että se on niinku about sama aika vyöhyke, se on vaan 6 tunnin suora lento, ja sinne on niinku helppo mennä. Et jos sinne menee ja toteaa, että ei jaksa
juoda tätä perusblonkkia ja sellaista, niin siellä kyllä pystyy löytämään tosi hienoja viinejä. Minä olen Suomen ainut ihminen, joka ei ole käynyt Kanariasaarilla. No eihän siellä noita suomen ruotsalaisia hirveästi ole, että mä luulen, että siellä käy sisämaan väkeä enemmän, mutta joo, onhan siis ne, ja siellä se massaturismi ei ole vaan niin kuin positiivinen asia, ja joskus nuorena olen käynyt siellä niissä hotellikylissä, niin onhan ne aika semmoisia paikkoja, että jos vaikka tykkää metropoleista ja kaupunkilomista tai maaseudusta, niin sitten kun sut laitetaan semmoiseen hotellikarsinaan kaikkien niiden palaneiden nahkojen kanssa, niin se voi olla aikamoinen shokki. Mutta sitten taas se ei ole ainoa tapa kokea niitä saaria. Et mulla oli sellainen Airbnb siellä Las Palmasin laitakaupungissa, niin se oli ihan kiva. Siinä pystyi vähän silleen olen näkemättä sitä turismitodellisuutta. Kuinka suuri, niin kun, jos miettii niin viinibaarit sun muuta, niin kuinka paljon siellä oli nimenomaan paikallisia viinejä ja kuinka paljon siellä oli muualtakin tulleita? Että oliko se niin että ne tavallaan valvo sitä, niin kuin, että paikallisesti kannattaa juoda vai mitä se meni? Paikallisia viinejä oli mun mielestä ravintoloissa paljon tarjolla. Ei ehkä niitä tuottajia, mitä itse olin niin kuin selvittänyt, että näitä mä ainakin haluan maistaa. Että niitä varten sitten ehkä just viinibaarit, joita siellä ei ihan loputtomasti semmoisia hyviä viinibaareja ole. Esimerkiksi Las Palmasissa, että kyllä mä sieltä muutaman löysin. Ja niitä on siinä Viinilehden digijutus, voi käydä vähän katsomassa. Ja vähän täytyy nähdä töitä sen eteen, että ei niitä ihan joka paikassa ole. Esimerkiksi tuo Carmelo, niin se tuotantomäärät, mitä hän kertoo, että he pystyy tekemään, niin se on ihan naurettavan pientä se tuotanto. Et 10 hehtolitraa hehtaarilta Lanzarotella, kun Euroopassa semmoinen on se 5-kertainen määrä, se tuotosmäärä helposti. Sitten jos verrataan nyt sitten nämä viinit, niin kun mä vedän nyt mutkat suoriksi ja sanon, että niin kuin kaikki saaret on keskenään samanlaisia. Eli niin kuin jos verrataan nyt sitten Kanariasaaret ja otetaan Madeira siihen ja Korsikat ja Sisiliat ja Sardiniat ja näin poispäin. Korppo, Kemiönsaari, kyllä. No en mä ehkä lähtisi ottaa noin laajasti niitä, tai turhaa edes lähteä noin laajasti ottaa niitä saaria. Voi ottaa vaan ihan ne, niin kun otetaan Lanzarote, Teneriffa ja Gran Canaria, ne isoimmat saaret, niin ne on 3 itsessään jo tosi erilaisia. Tai unohdetaan vaikka se Teneriffa, otetaan Las Palmas, Gran Canaria ja Lanzarote. Toinen saari on 14 miljoonaa vuotta sitten syntynyt ja siellä on semmoinen iso vuori käytännössä keskellä. Tai se on semmoinen, niin kuin, siellä nousee se vuoristo niin kuin parin kilsaa. Ja siellä tehdään viinejä yli kilometrissä. Ja siellä on vehreitä, siellä on metsää, siellä on ihan erilainen kosteus, siellä sataa, koska ne pilvet pysähtyy siihen vuoreseinään. Ja se on se niin kuin terruari, mitä siellä on. Ja sitten Lanzarote vuorostaan ei ole yhtään korkeata vuorta, sitten pyyhkii kaikki pilvet yli. Eli se on semmoinen aavikko. Siellä on 1700-luvun alkupuolella ollut iso tulivuoren purkaus, se kesti joku 6 vuotta, hautas alleen toistakymmentä kylää, niin se koko saari on semmoisen, tai ei koko saari, mutta osa siitä saaresta on semmoisen mustan vulkaanisen soran peitossa, ja siellä joudutaan kaivaa parhaimmillaan just 3 metrin kuopat, että löydetään semmoista maaperää, mihin niitä köynnöksiä voidaan istuttaa. Se näyttää semmoiselta niin kuin kuumaisemalta, ja kuulinkin itse asiassa, että NASA oli testannut Mars roveria siellä, kun se on niin samantyyppinen maaperä. Mutta sitten taas se Lanzaroten sisälläkin oli jännä huomata, että kun se on noussut parissa osassa se saari, niin siellä on keskellä semmoinen alue, mikä on pelkkää hiekkaa, koska se on noussut merestä ja sitten Saharasta tullut hiekkaa, niin siellä kasvaa hiekka maaperällä kaikki. Ja sitten kun sä menet toiselle puolelle saarta, niin siellä on sitten taas kalkkikivi. Kuinka paljon sä huomasit ne niin kuin viinierot nimenomaan niin kuin maaperästä johtuen? Kyllä sen huomasi. Eli se oli niin kuin selkeät eroa niissä. Joo, ja sitten niin nämä viinintekijät ja viinit, mitä itse niin maistelin siellä, niin kyllä varsinkin kun ne rypäleet poimitaan, jos ne poimitaan vähän aikaisemmin,
Ne on aika happokkaita, happovetoisia, mineraalisia. Niin siinä sen huomaa sen eron ehkä helpommin kuin, että jos juo sellaisia viinejä, mitkä on tehty tosi kypsistä rypäleistä. Että sitten niissä aromaattisuus ja semmoinen niin kuin hedelmäprofiili tulee niin vahvasti esiin, että sitä ehkä maaperää ei samalla tavalla. Entäs sitten millaiset rypälälajikkeet siellä on? Monet alkuperäislajikkeita, jotka on tullut sit silloin viimeisen 500 vuoden aikana sinne. Lista Negra, Negro Amol oli ehkä punaviineistä semmoiset, mitkä osuu itselle. Yleisimmät rypälälajikkeet on muitakin. Ja Malvasia Vulkan valkoisista, Listan Blanco oli ehkä semmoiset, mitkä itsellä osuu niin kuin valkoisista eniten silmään. Siellä ei ollut niin kuin rypäleitä. Ei tullut mulla vastaan yhtään mitään Chardonnayta tai tällaista, mutta sitten valkoisissa siellä on kyllä jonkin verran jotain Muscat de Alexandriaa ja semmoisia niin kuin vahvan aromaattisiakin rypäleitä. Mutta joka saarella tehdään viiniä, kaikilla saarilla on oma appellaatio, paitsi olisiko se Fuerteventuralle ei ole oma appellaatiota, mutta kaikilla muilla on oma AOC, tämmöinen alkuperäisluokitus. Teneriffa, joka on tuotannoltaan isoin ja siellä on 5 eri ala-aluetta vielä niin kuin Teneriffan sisässä. Okei, aika hurjaa. Joo, se oli tosi mielenkiintoista ja mä lähdin sinne olettaen, että mä toivottavasti pääsen maistamaan jotain tosi hyvää ja mulla oli korkeat odotukset ja ihan jopa ylitti ne. Okei. Eli Kanarian saarelle kannattaa siis mennä? Kyllä, mun mielestä joo. Tosi hyvä kokemus. Pääsin vähän surffaamaankin. Jaksoin noin 10 minuuttia, kunnes sydän hakkasi niin paljon, että se on aika raskasta. Joo, ei kannata liikkua turhaan. Tää ei ole hyvä idea. Ne. Mutta hei, tänään meillä tulee vieraaksi kansanedustaja, Yes. mediapersona ja podcast-isäntä Pauli Aaltosetälä. Kyllä. Jutellaan vähän alkoholipolitiikasta ja podcastien tekemisestä ja semmosesta. Tosi kiva saada. Meillä on nyt ollut tämmöisiä kunnon viininörttejä, Ilkkaa ja Heidiä viime jaksoissa, niin kiva päästä juttelemaan myös vähän näistä muista näkökulmista. Kyllä, ja nimenomaan se, että saa ehkä vähän kyseltyä, niin kuin, missä mennään nyt oikeasti sitten alkoholipolitiikan suhteen ja niin kuin alkoholilainsäädäntön suhteen ja näin. Että on paljon sellaista, mikä itse ainakin haluan kysyä. Kyllä. Ja tiedätkö mitä, Juunas? No! Meillä on Clos Alkion lisäksi myös uusi vanha sponsori. Eli? Temptec. No niin, tervetuloa takaisin. Ja Temptec on firma, joka ratkaisee viinisäilytykseen liittyviä ongelmia. Et jos kaipaat viinikaappia ammatti- tai kuluttajakäyttöön, niin Tempteciltä löytyy ratkaisut. Eli temptec.fi. Kyllä, ja koodilla Viinipodi saa 25% alennusta normaalihintaisista kaapeista. Se on kova ale. Ja itselläkin on tässä harkinnassa nyt kaapin ostaminen. Täytyy ehkä vähän vielä miettiä niitä speksejä, mutta luulen, että aika ison kaapin tarvitsee. Jos hankit kaapin, niin tarkoittaako se sitä, että me tehdään jatkossa jaksot sun kaapista vai edelleen täältä kellarista? Mä luulen, että mun budjetti eikä viinimäärä ei ihan näin isoa kaappia tarvii, että siellä voidaan tehdä podia. Eli oli mitä oli, niin tehdään jatkossakin täältä. Tehdään jatkossakin täällä Viiniakvaariossa. Mutta jo, temptec.fi viinipodikoodilla alennukset handuun ja kannattaa semmoinen viinikaappi hankkia, jos viinejä haluaa säilyttää niin, että ne on sitten herkullisessa juomakunnossa, kun tulee se aika avata ne. Ilman muuta. Pyydetään seuraavaksi Pauli Aaltosetälä mukaan studioon, mutta sitä ennen kerrotaan meidän maaliskuun kuuntelijakilpailusta. Ja me arvotaan 2 kappaletta Amber Revolution-nimisiä kirjoja kaikille Instagramissa sivua seuraavien kesken. Ja Amber Revolution on Simon J. Wolfin jo muutama vuosi sitten kirjoittama kirja oransseista viineistä. Ja näitä nyt sattui olemaan muutama kappale tuolla kirjahyllyssä ylimääräisiä, niin arvotaan näitä kaikille, ketä oranssit viinit kiinnostaa. Amber Revolution, aivan mahtava kirja. Siitä saa hyvin haltuun, mitäs ne kuorikontaktivalkoviinit tai amber wineit tai oranssiviinit vai miksikä niitä sitten haluaakaan kutsua on. Mehän voitaisiin jossain jaksossa puhua enemmänkin Amber-jutuista ja ehkä vähän maistellakin niitä enemmän.
Totta. Voidaan tehdä tänne oranssi viinispesiaali tuohon johonkin kevääseen tai syksyyn. Mutta otetaan nyt Pauli Aalto-Setälä studioon. Tervetuloa. Kun haluat viinistä ja viiniharrastuksesta enemmän irti, Decanter-myymälät ja verkkokauppa palvelee suomalaisia viinin ystäviä yli 30 vuoden kokemuksella. Meiltä löydät laadukkaat viinilasit, viinikaapit sekä laajan valikoiman keittiötarvikkeita huippubrändeiltä kuten Riedel, Peugeot, De Bayer, Coravin ja Bar Professional. Decanter, herkuttelijan valinta jo vuodesta 1987. Tervetuloa Viinipodiin, Pauli Aalto-Setälä. Kiitos kutsusta. Moni tuntee sinut media-alan monitaiturina ja nykyään kansanedustajana, mutta minkälainen olet viiniystävänä? Kyllä mä tunnustan, että mä oon viinin ystävä. En ihan huipputuntia kyllä en voi sanoa olevani, että itse asiassa mun vaimo tuntee viinit paremmin kuin minä, mutta arvostan hyviä viinejä ja juon niitä niin kuin ajatuksella. Okei, perheestä löytyy. Perheestä löytyy ja kaveripiiristä löytyy, että jollei mikään muu auta, niin mä soitan Pekka Terävälle tai Antti Vahteralle. Niin mä mietinkin, että oot myös tunnettu podcast-isäntänä. Joo. Ja useissa radio-ohjelmassakin tietty ollut, mutta Henksun Safkaa on varmaan lähinnä tätä ohjelmaa. Se on ihan totta. Miten sä oot päätynyt turkulaisten kokkien ympärille? Sanois muuta, mutta niin he kuunteli Pyöreät pöytää, joka oli tämmöinen Ylen ohjelma, mitä mä tein 15 vuotta, missä on niin kuin aina 3 aihetta ja sitten se katkee yhdessä kohtaa ja minä seuraavaan. Ja ajattelin, että olisipa hienoa, että ruokakulttuurista, itse asiassa vähän viinikulttuuristakin puhuttaisiin enemmän. Että tuuks mä vetämään. Ja mä osaan sitä kieltä, kun mä oon Varsinais-Suomesta, niin kaikkihan me mongeretaan sitä Varsinais-Suomessa. Niin. Se on tärkeää, että on katu-uskottavuus. Katu-uskottavuus on kunnossa jo, että aikamoista mongerusta tarvittaessa syntyy. Joo, sit se on, kokit ei aina välttämättä ole parhaimpia puhujia, mutta noi turkulaiset kokit, ketä sä oot saanut kaveriksi, niin he kyllä osaa puhua. He kyllä osaa jo, että mä joudun keskeyttämään ja vähän niin kuin näyttämään käsimerkkejä, kun sitä ei nimittäin kuvata niin kuin tätä, niin että kaikki saisi puhua, koska jos Pekka vaikka aloittaa jonkun tarinansa, niin se voi kestää tunnin. ja Antilla on niitä kaikkein eniten, koska se on ollut 100 vuotta jo cheffinä. Joo, kannattaa ehdottomasti laittaa kuunteluun Henksun Safkaa podcast. Onko teillä jo 3. kausi käynnissä? Taitaa olla 4. kausi. 4. kausi käynnissä. Mitäs mieltä oot, Juunas? Pitäisikö meidän maistaa vähän viiniä heti tähän alkuun, niin saadaan ilmapiiri rennoksi? Mitäs me maistellaan? Me maistellaan nyt meidän yhteistyökumppanin. Meillä on tämmöinen Clos Alkio Prioratis Espanjassa, suomalainen viinitila. Mm-hmm. Ja on Mikko Alkio muutama vuosi sitten perustama viinitila, jota hän on kehittänyt siellä Prioratissa. Ja nyt meillä on hänen valkoviini, Aino. Siinä on Pedro Jimenezia pääosin, tammessa kypsynyt valkoviini. Ei olla edes maistettu nyt tässä ennen ohjelmaa, että nyt voidaan maistaa, onko korkkiin vikaa tai jotain. Jännitys tiivistyy. No totta, joo. Mutta siis tammessa kypsynyt, olisiko ollut 9 kuukautta, kun kattelin, että speksejä viinistä ja vaan reilu 400 pulloa tehty, että tämä ei ole mikään massatuotanto. No, Joo, tämä on mielenkiintoinen projekti. Siellä Prioratissa siellä on paljon vanhoja köynnöksiä ja se on semmoista hienoja terasseja ja korkeuseroja. Ja mä en tiedä mitä kautta, täytyy ottaa Mikko joskus haastatteluun mukaan, että miten hän on innostunut sieltä päin maailmaa viinitilan perustamaan. Mutta en tiedä, onko tämä uusin suomalainen viinitila, mutta sanoisin, että uusin pia. Mä en ole tästä kuullut, eikä me ole puhuttu Henksun Safkaskaan. Ihan mielenkiintoista. Joo. Kaikkea hyvää ja onnea matkaa. Joo, nimenomaan. Mä oon sitä mieltä, että meillä ei ole ikinä liikaa näitä suomalaisia viinitekijöitä ja ambassadöörejä. Voima on kuin pienessä kylässä. Niin munkin mielestä, joo. Minkä kanssa te tätä nauttisitte, mikä sopisi ton tyköruokana? Mulla on vähän ollut rooli, että mä heitän aina jonkun safkan. Mä jäin nyt odottamaan. Ja se jäi odottaa. No, mulla tuli joku riimihärkä. Niin. Okei. Aika yllättävää. Aika yllättävää, joo. Niin, mutta miksei? Riippuu mitä sillä riimihärkän kanssa on. Joku, sinä ajattelit jotakin kastiket, joku sitruunajuttu siihen? Joo, tai jotain niin kuin kirsikka hillohommia, jotain tällaista. Just. Muista viinissä on
kauhean kiva tuollainen hunaja kennomaisuus sen niin maan lopussa. Hauska ajatus. Ja tuollainen vähän yllättävän aina hauska. Mutta kyllä tämä kestää jo tosiaan jonkun kastikkeet, jos on vaikka paistettu kala tai kana, niin siinä voi olla vähän makuakin. Mullekin tuli mieleen joku paistettu kuha, niin voisi toimia kanssa. Mutta se on vähän ehkä tylsä tuohon sun riimihärkään verrattuna. No se on, mä oon tässä aiemmin sanonut, että heittänyt vaan, että lohi esimerkiksi. Sä oot kerännyt pankkiin vähän jotain yllätyksiä. Pääasia, että se ei ole norjalainen kassilo. Just näin. Onko sulla jotain lempiviiniä tai rypälettä, mihin aina No valkkareista niin mä oon huomannut, että sitä niin, tiedättekö tämän bread and butter viinin, niin musta se on ihan loistava. Ja jossain vaiheessa sitä oli vaikea saadakin. Niin se on musta nimenomaan just, kun mä tykkään syödä Itämeren kalaa, kun mä oon Itämeren hommissa vähän. Niin, bread and butter. Joo. Se on Chardonnayta Yhdysvalloista. Joo, kyllä, joo. Joo, mä oon sitä maistanut, siitä on kyllä vähän aikaa. Joo. Ja siitä oli ihan hauska. Mainoskin taisi olla siitä viinistä jossain Hesarissa, missä oli, että chateau tarkoittaa vain taloa. Oli se tagline, että bread and butter. Joo. Se on yksinkertainen ja helppo muistaa, mutta se on tosi kiva. Onko se muutenkin niin sitten uuden maailman viinit on sulle niin kuin tutumpia tai lähempiä vai onko se niin kuin, sattuuko se vaan olemaan se? Se sattuu vaan olemaan, että me saatiin sitä jossakin ja tykättiin sit kovasti just nimenomaan erilaisten valkoisten kalojen kanssa. Mutta kyllä me enemmän italialaisia viinejä sitten ehkä käytännössä sit tulee kuitenkin juotua ja ostettua. Me matkustettiin paljon Italiassa aikoinaan, vietiin lapset sinne ja kuljettiin ristiin rastiin, niin se tuntuu jotenkin tutummalta. Tai sitten vuosien mittaan tottu niihin rypäleisiin ja makuihin sit siellä, että se tuntuu jotenkin aina helpolta valinnalta, jos mun on niin meny katsoa, niin jos siinä on joku. Ja onhan se kuitenkin niin, että Italiassa ollessaan niin on se tosi vaikeaa olla tykkäämättä niistä. No, mä luulen, että joku vetäisi lättyyn, kun siellä rupeaa sen takia jenkkiviiniä tilaamaan. Just näin. Mutta toi bread and butter, sä oot ihan trendin aallonharjalla, että ne on nyt tullut takaisin muotiin. No niin, joskus 90-luvulla oli semmoinen. Niin, 90-luvulla oli muotiin tämmöiset leveät chardonnayt, missä on nimenomaan vähän semmoista voimaisuutta. Ja sitten tuli ABC-liikeet, anything but chardonnay. Ja se meni vähän niin kuin pois muodista ja pannaan ja nyt se on tullut takaisin. Ja hauska myös se, että ei ollut niin kuin valkoisissa, niin ei ollut se niin kuin tavallaan normivastaus, että hyvät Rieslingit, joka tulee melkein aina, kun kysyy joltain tällä hetkellä, että oli hauska mun mielestä nimenomaan just tällainen voi ja leipä edellä oleva. Joo. Niin tämä on meidän 5. jakso ja mekin musta tuntuu, että me vaan ollaan puhuttu Rieslingistä joka jaksossa. Ehkä tämä on se niinku Rieslingitön jakso, että nyt lopetetaan siitä jauhaminen. Vaihdetaan aihetta vähän tämmöisen poliittisempaan, kun oot kuitenkin poliittisella kentällä, niin Hesari kirjoitti 19. helmikuuta pääkirjoituksessa, että nyt kokoomus ehkä etunenässä ajaa 15% viinejä ruokakauppoihin ja siitä on tilattu puoliväliriiheen selvitys. Niin onko jotain, mitä voit kertoa tai osaat kertoa tämän aiheen ympäriltä, että miltä se fiilis vaikuttaa siellä eduskunnassa, että eteneekö tällä kaudella? En osaa sanoa eteneekö ja se puoliväliriihi on aina vähän arvotus. Että siellä, täytyy muistaa, että siellä on 4 puoluetta ja kaikilla on vähän eri näkökulma, muun muassa näihin alkoholiasioihin. Kokoomus on aina ollut aika aktiivinen vapauttamaan se sitten kotipanimoita tai pieniä panimoita, niiden myyntiä tai sitten viinejä kauppoihin. Että se on ollut sellainen pitkäaikainen projekti. Mutta eipä näytä löytyvän oikein hallituskokoonpanoa, että se onnistuisi ihan maaliin saakka. Että tämä nykykäytäntö, missä me nyt eletään, on vähän tämmöinen välimuoto. Niin nyt on niin valittu uusi taktiikka, vähän tämmöinen hivutustaktiikka, että mennään 5,5 ja sitten mennään 8. Ja sitten kun huomataan, että mitään vahinkoa ei sattunut, niin sitten voidaan vähän lisätä. Just näin. Joo, se on, puhuttiin aikaisemmassa jaksossa siitä, että ei ollutkaan, K-kauppojen pihalla ei olekaan ruumiita. Niin nimenomaan, eikä ollut aikoinaan keskikaljankaan vapauttamisen jälkeen, mutta pelot oli suuret. Mikä se, jos tämmöinen, että ei puolueen linjaa kysytä, mutta mikä sun näkemys tähän niin kuin vapauttamiseen on? Vähän niin kuin, että minkälaista yhteiskuntaa ja minkälaista alkoholipolitiikkaa kohti sä toivoisit, että Suomi tässä menisi? No kyllä mä oon kokoomuksen kannan kanssa samaa mieltä, mikä helpottaa mun elämää tietysti. niin, siinä, että kyllähän me ollaan niin kuin yksilönvapauden ja vapaan markkinatalouden kannalla. Mä ymmärrän kyllä, eikä voi kokonaan poissulkea niitä THL:n pelkoja ja vaaroja, terveysvaikutuksia ja näitä. Kyllä niiden kaikki pitää pystyä
toimimaan, mutta koko kansa ei tarvitse siitä rangaista. Näetkö mitään sellaisia pelkotiloja tavallaan valikoiman suhteen, mikä niin kuin on ehkä vähän hassu kysymys sinänsä, mutta että niin kuin nyt jos mentäisiin esimerkiksi monopolista jonkin sortin duopoliin, joka auttamatta olisi aika lähellä, niin näetkö mitään pelkotiloja siinä, että tavallaan niin kuin isossa kaupungissa löytyy valikoimaa, mutta mites me Kemiössä? Niin, sehän siinä on, niin kuin, ajatellaan niin kuin vapaata markkinataloutta, niin sehän ei saisi tarkoittaa, että syntyy duopoli sen yhden monopolin jälkeen. Niin. Että vaan pitäisi syntyä liiketoimintaa laajasti. Ja se onkin sellainen vähän vaikeampi niin kuin hallituksen tai valtion hoitaa, muuta kuin vapauttamalla markkinaa. Ja miten sitten saadaan ne pienet siellä liikkeelle keskisuuriksi kasvamaan, niin sehän on se juttu. Ja onhan tässä sitten se kokonaismuutos, että ei puhuta vaan siitä, että tulee kauppoihin, vaan eikö siinä ole käsi kädessä myös postimyynti tai etämyynti? Että On. Kun nythän voi tilata Saksasta, mutta ei Kemiöstä, niin ei siinä ole mitään järkeä. Se on. Tästä ollaan puhuttu aiemmin. Joo, tästä me on puhuttu ja koitettu sen eteen töitä tehdä. Missä me ollaan oikeasti tällä hetkellä? Mikä on sun näkemys, että milloin me päästään oikeasti teoriassa lähettämään ekoja paketteja postimyynnillisesti? Onko se siis sellaisessa kauniissa maailmassa? Se on, en osaa sanoa, mutta sen on huomannut, että kyllä tämä kauhean hidasta on tämä poliittinen päätöksenteko. Mutta kaikki tällainen kilpailu rajoittava, niin mä en usko, että nykyhallituspuolueista kukaan sinänsä sitä vastaa. Mutta jotenkin se vaan jää äänestyksissä muiden ikään kuin mukamas tärkeimpien asioiden alle. Kysehän ei aina ole siitä, että sitä oltaisiin vastaan, vaan on jotain muuta. Mäkin tulin tänne, niin mun pitäisi heti tämän jälkeen antaa ekonomistille haastattelu meidän puolustusbudjetin osuudesta BKT:stä, onko se 2 vai 3,5, ja sitten Turun Sanomat kysyy sotesta, että poliitikot on niin kuin multitaskaa ja multipaskaa liikaa. Niin onhan se jotenkin, kun miettii mitä maailmalla tällä hetkellä tapahtuu ja mikä se geopoliittinen tilanne ja Suomen taloudellinen tilanne, niin se on ihan ymmärrettävää, että alkoholipolitiikka ja se ei ole niin kuin se ykkösprioriteetti ja se on sinällään ihan hyvä asia, että se ei ole se niin kuin kärki. Se on nimenomaan niin, että jos alkoholipolitiikka on nyt se tärkein, niin ehkä silloinkin ollaan peseillä puhumassa. Niin sekin on totta. Mutta sitten on se kyllä mä sanoisin niinkin, että vaikka on jotakin nyt tällä hetkellä suomalaisten suuri huoli ja meidän suomalaisten turvallisuudesta vastaavien suuri huoli on tämä Euroopan turvallisuus. Sen tähden, että Trump laukoo mitä sattuu ja Putin on vaara kaikille Euroopan valtioille vielä pitkään ja koko se valtio. Niin totta kai se vaikuttaa siihen, että siihen me nyt keskitytään, mutta ei se tarkoita, että kaikki muu pysähtyy. Että yhtä aikaa on tärkeää, että me saadaan ruokaa ja juomaa ja Suomessa voi yrittää ja elää. Niin kyllä mä näkisin, että semmoinen vapaampi alkoholipolitiikka voisi auttaa tähän niin kuin ahdistukseen, mitä tämä tilanne luo. Ei pidä väheksyä sitäkään. Ei pidä väheksyä se. Pienessä määrin, joo. Niin, että se, että kun kavereiden kanssa saa joutua lasin viiniä, niin yleensä maailma näyttää vähän paremmalta. Ja maailman parannus nimenomaan lasillisen äärellä, niin on se niin. Se on ihan totta. Mun teoria on, että suomalaiset on maailman onnellisin kanssa just siksi, että me saadaan vapaasti niin kuin valittaa. Ja siihen joku hyvä pieni viini voi sopia ihan mainiosti seuraksi. Eduskunnassa sä nyt olet ensimmäisen kauden kansanedustaja, eikö näin? 2 vuotta ollut siellä jo. Ja mä muistelisin, että vihreiden entinen puheenjohtaja, jonka nimeä en nyt muista, niin Osmo Soininvaara, Pekka Haavisto. Nuorempi kaveri Jyväskylän seudulta, niin oli hetken aikaa siinä. Mutta hän oli perustamassa tämmöistä olutkerhoa eduskuntaa, missä keskityttiin vähän niin kuin pienpanimo-oluisiin. Ja silloin vihreätkin oli tosi kaiken vapauttamisen kannalla. Mä en tiedä, missä he nykyään on, mutta onko jotain viiniklubia eduskunnassa? Siellä on kyllä tuhoton määrä kaikkia puuhakerhoja, mutta ei taida olla viinikerhoa. Mäkin olen perustanut sinne yhden vene- ja purjehduskerhoa. No kyllähän me nyt viiniklubi tarvitaan. Se ei ole huono ajatus. Jos semmoista ei ole, niin äkkiähän sen pystyy laittamaan. No niin, me voidaan tulla vaikka pitämään palopuheita sinne Juunaksen kanssa. Ehdottomasti. Mä selvitän, jos semmoista ei ole, niin perustetaan vaan. Okei. Ja sitten tämmöinen, tiedätkö, onko jotain kansanedustajaa, joka on tämmöinen piilohifistelijä tai ei välttämättä piilohifistelijäkään, mutta jos pitäisi valita, että keneltä käy kysymässä neuvoa viikonloppupulloa siellä täysistunnon jälkeen. Se onkin hyvä kysymys. Kyllä mä sanoisin, että nämä meidän
kenraalit on ainakin työnsä puolesta edustanut ja osaa, että Jarmo Lindbergiltä mä voisin kysyä, jos Pekka eikä Antti vastaa puhelimeen. Okei. Mulla on semmoinen fiilis, että Jussi Halla-aho on niin kuin piilohifistelijä Viinissä. Se asuu kuitenkin siellä Eirassa vai Ulanlinnassa ja on niin kuin vähän silleen, mä luulen, että silloin on aika hyvä. Hänellä on hyvä viinimaku, mutta hän ei voi poliittisista syistä puhua sitä, kun se olisi liian elitististä. Mä en tiedä. Eduskunnassahan on aikoinaan juotu viiniä ja juopoteltu paljonkin, mutta nyt semmoista tapaa ei enää ole. Onko eduskunnalla omaa viinikellari, tiedätkö? Semmoista edustuskellaria. Presidentillä on. Siis siellä on catering-firma, niin niillä varmaan on joku kellari, joo. Mutta eduskunnalla ei ole. Joo. Kun sitten taas Englannissa esimerkiksi, niin siellähän on kymmeniä tuhansien pullojen kellarit, joista tarjoillaan. Ja se on semmoinen, että jos haluaa tietää, että mikä viini menee vanhaksi, niin katsoo, että mitä britit parlamentin ja kuningashuoneen juo. Ne juo aina niitä, että no niin, nyt 94 Bordeaux menee huonoksi. Mutta tämä saattaa ehkä olla myös vähän sitä, että nimenomaan niin kun, kyllähän eduskuntakin on lakien, pitää olla lakien mukaan kaikki, niin ehkä se on myös vähän se, että se on vaikea toteuttaa oikeasti niin, että se menisi kaikkien pykälien mukaan. Että viinikellarin laittaminen tolleen vaan, niin kuin Valvira valvoo kaikkia. Niin, että yrität sä sanoa, että eduskunta ei halua olla tekemisissä Valviran kanssa? Ei, näin mä en sanonut. Parempi juoda vaan vettä, että okei. Loppuun vielä, mä tiedän, että olette tosi kiireisiä siellä eduskunnassa ja teillä alkaa valiokunta mietinnöt, mutta mikä olisi semmoinen sanoma niille esimerkiksi suomalaisille, jotka ei välttämättä niinkään katso sitä kansanterveydellistä puolta, vaan on vaan niin tottunut siihen Alkoon. Ja tosi moni tuntuu puolustavan vähän niin kuin Alkoa semmoisesta muutosvastarinnasta ja siitä, että se tuttu ja turvallinen katoaa. Niin olisiko jotain sellaista viestiä sellaisille viiniystäville, jotka pelkää, että se valikoima tosiaan huononee Suomessa? Oikeastaan olisi kiva kuulla, miten te ton argumentoitte, kun olette alan niin kuin asiantuntijoita, mutta kyllä kilpailu on aina kuluttajan etu, siis ostajan etu loppujen lopuksi aina. Että silloin kun me ollaan monopolissa tai duopolissa, niin kuluttaja on se, joka laskun maksaa. Mä itsekin olen paljon tätä pohtinut ja mä luulen, että sit toi on niin iso muutos, että niitä kerrannaisvaikutuksia kaikkea ei oikeastaan kukaan edes vielä ihan etukäteen tiedä. Mutta ne, ketkä on vähänkään diginatiiveja, niin varmasti se verkkokauppa tulee olemaan sit tärkeä, varsinkin siellä Kemiönsaarella. Niin eiköhän joku firma ala tekee next day deliveryä sinnekin. Ja sitten taas siellä, missä ei ole kysyntää, niin ehkä siellä ei sitten ole tarjontaa. Niin, eihän niitä alkojakaan ihan joka paikassa ole. Alkoa sinänsä mulla ei ole mitään vastaan, mutta näin niin kuin vapaan kilpailun kannalta niin tutkinut, kun me etsitään nyt kasvukohteita maahan muutenkin, niin se vapautuminen, miten MTK sai päättää, että mitä Suomessa syödään ja juodaan aika kauan. Ja oma niin kuin ruokaturva, mikä nyt on tietysti toisaalta myöskin arvokas ja tärkeä osa-alue, niin päätti sen, miten suomalainen miten se saa elää ja syödä ja kuluttaa. On siihen älytön malli ollut. Ja siitä meillä on vielä vähän matkaa, että me ollaan vähän vielä semmoinen valtiovetoinen ja Itäblokin maa. Niin onhan se ihan käsittämätöntä, kun kuuntelee vanhempien ihmisten niin kuin sitä ajankuvaa, kun kertoo vaikka esimerkiksi Viinilehden perustaja Juha Berglundi kertoo aina välillä tarinoita siitä, että kun he aloitti viini kanssa touhumaan, että se oli helppo tehdä niitä arvioita, kun Alkossa oli joku 30 viiniä. ja että siitä ei loppujen lopuksi ole ihan hirveän kauan aikaa, kun se valikoima Suomessa oli ihan olematon ja Alkolla oli niin kuin, ei vaan monopolimyyntiin, vaan myös maahantuontiin ja kaikkeen, mitä alkoholin ympärillä oli. Et se on vasta 95, kun nämä kokonainen... Ja kukaan ei halua palata siihen aikaan. Ei. Mä en usko, että edes tämmöiset vähän niin kuin raittiusväen ihmiset välttämättä haluaisi enää palata siihen maailmaan. Silloin myös hummerit salakuljetettiin maahan ja niin poispäin. Että se on ollut erikoista aikaa. Mutta muutos on aina pelottava. Siis se on inhimillinen niin kuin ongelma. Että se pitää niin kuin antaa ihmisille aikaa sopeutua ja hyväksyä se sosiaalisesti myöskin. Ja on varmasti paljon sitäkin, että kun tavallaan kun tiedetään, että Alko on ihan, mä saan mun pullon sieltä, niin se on, niin kuin, se on tavallaan tarpeeksi hyvä. Eihän me tiedetä, mitä tapahtuu sitten. Että sen mä huomaan ainakin itse, että mä oon niin kuin, itse tosi
kahden vaiheella, että mä oon niin vuoron päivin, niin mä oon puolesta ja vastaan. Mä en oikein tiedä, että mikä on mun oma kanta. Niin, mutta ehkä just toi yksilön vapaus on se, että jos se on se arvo, mitä itse pitää lähellä, niin sit se päätös on aika helppo. Ja sitten pitää myös muistaa se, että kun elää tässä niin kuin alkoholikuplassa ja tekee sitä työkseen, niin siinä on kans niin kuin, on paljon tavallaan kaupallisia juttuja, joka värjää mielipiteitä kans. Että kaikki ei ole niin kuin, mä en välttämättä ole sitä mieltä kuin mitä mä oon, koska kaupallisuus. Niin, onhan se, jotkut aina muutoksia tulee, niin sitten siellä on voittaja ja häviäjä. Ja Alkossakin se varmaan tosi moni tällä hetkellä miettii, että olenko minä voittaja vai häviäjä. Se on ihan totta, joo. Mä ajattelen, että sen voittajan pitäisi olla suomalainen. Niin. Ei yksikään yritys, niin se on jo aika hyvä lähtökohta omalle mielipiteen muodostukselle. Se on hyvä ajatus kyllä. Olen samaa mieltä. Hei, kiitos paljon Pauli Aalto-Setälä, että pääsit mukaan. Ja kaikki kuuntelijat, niin menkääs tosiaan kuuntele Henksu Safkaa. Se on äärimmäisen viihdyttävä podcasti, missä tosiaan turkulaiset pitkän linjan keittiömestarit kertoo erinäköisiä totuuksia ja se voi olla tarinoita. vaikea, jos ei ole tottunut Turun murteeseen, mutta siihen pääsee äkkiä. Siihen tottuu. Ei se niin vaikea kieli ole. Ei ole. Hyvä. Hei, kiitos paljon. Teille. Kiitos. Viinipodia sponsoroi Klo Alkio ja Temptec.fi. Oletko kuunnellut Henksun Safkaa? No ennen nauhoitusta nyt, tai niin kuin viimeistä päivää aikaa mä oon pikkasen kuunnellut, mutta ennen sitä. Se on oikein hyvä semmoinen naureskelupodcasti, kun kannattaa laittaa kuunteluun. Siellä on just tosiaan Pekka Terävä ja Antti Vahtera, Petteri. Siitä näkee, että tyypit on tehnyt töitä ja vähän muutakin yhdessä vuosikymmenten ajan, että se on sellaista Ja hörötystä. hyvin supliikkeja kavereita kaikki. On ja sitten niinku, ja myös siis substanssia on, että koska on niinku semmoisia ihmisiä, jotka on nähnyt ravintola-alaa läheltä todella pitkään ja sen muutoksen, mikä on niinku valtava. Vähän niin kuin puhuttiin äsken, että 90-luvulla elettiin vähän erilaisessa alkoholipoliittisessa ympäristössä, niin elettiin kyllä hyvin erilaisessa gastronomisessakin ympäristössä. Kyllä, ehdottomasti. Se on muuten itse asiassa aika hauska, kun sä sanot 30 vuotta sitten, niin missä ollaan 30 vuoden päähän? Ei, kerro nyt. No ei, mulla tuli heti joku semmoinen asia, mitä mä en halua sanoa mieleen liittyen tähän maailman poliittiseen tilanteeseen. Me eletään varmaan paljon paremmassa yhteiskunnassa, missä monia sairauksia on parannettu ja maailmansodat on onnistuttu välttämään ja alkoholipolitiikka on järkevöitynyttä. Mutta mitä juodaan silloin? Mitä juodaan? Kyllä mä vähän niin itse ajattelen, että jos me ollaan 8000 vuotta juotu viiniä, niin kyllä me tullaan juomaan viiniä. Se, että mitä viiniä me juodaan, niin tässä ehtii varmaan muutama trendisykli mennä välissä, mutta ei mitään radikaaleja muutoksia. Et ilmastonmuutos tulee vaikuttaa kylläkin osaan alueesta ehkä positiivisesti ja osaan negatiivisesti. Ja se, että kuinka paljon ja miten eri alueet osaa sit sopeutua siihen, niin vaikea sanoa. Ja minkä verran on Suomessa silloin viinitiloja? Kyllä täällä muutama hullu varmasti yrittää tehdä viiniä. Mikä on se tuleva, niin kun, jos sä joudut sanoa, että mikä rypälän laike on nyt se, joka ottaa tulta alleen Suomessa, niin mikä se on? No yleensä, eikö Suomessa aina matkita ruottalaisia, niin jotain Solarista varmaan sitten ekat kaupalliset viinit, tämmöisiä hybridilaikkeita uskoisin. Toki mä toivon, että se ei ole se Solaris, koska se on Etelä-Ruotsissa, ne brändää sitä nyt niin kuin Solaris-maaksi, että ehkä toivoisin, että Suomessa sitten kun viiniviljely kaupallistuu, niin löydettäisiin ne omat laikkeet ja ne, mitkä toimii täällä hyvin ja tehtäisiin sitten niin kuin maailman parhaita sen laikkeen viinejä. Et en lähtisi millään Cabernet Sauvignonilla tai tämmöisillä isoilla laikkeilla Suomeen ihan vaan sen takia, että meidän ilmasto on mitä se on. Plus kyllä se nyt näkee jo maailmalta, että ne maat, jotka on täysin vaan repinyt omat laikkeensa pois ja pistänyt chardonnayta ja tällaista, niin kyllä ne on sitten vaikeuksissa, kun trendit muuttuu. Mutta hei, puretaan nyt vielä vähän tätä keskustelua Aalto-Setälän kanssa alkoholipolitiikasta. Yes. Niin mitä mieltä me ollaan? Tai mitä mieltä sä oot? Mitä ajatuksia? Mitä mä sanoin tuossa äskenkin, että mä en oikeasti välillä tiedä, että mitä mieltä mä oon. Mun mielestä Alko on hyvä.
tosi pitkälle. Monelle ihmiselle se on tavallaan riittävän hyvä. Se tuo hyvän valikoiman tai ihan ok valikoiman myös pikkukylillä. Tietenkin niin kuin, mä näkisin ehkä jonkin sortin hybridiratkaisu itse, että olisi Alko, joka palvelisi pieniä paikkakuntia tai Alkon kaltainen toimija ja sitten sä saisit niin kuin kaikki, mitä netin syöväreistä saat tilattua, niin saat nimenomaan päivän tai 2 varoitusajalla tilattua. Että tällainen niin kuin monopoli pois duopoli tilalle tai monopoli pois joku muu ratkaisu tilalle, niin mä en ihan purematta niellä sen niin kuin järkevyyttä muille kuin turkulaisille, tamperelaisille, oululaisille ja helsinkiläisille. Niin, no ehkä mä vähän opponoisin sit sua sille, että onko se Alkon valikoima, niin kun, joo, nettikaupassa on monta tuhatta viiniä, mutta sitten jos sä katsot, että 90% myynnistä, että mitä ne tuotteet on, jotka kattaa sen 90% viinistä, esimerkiksi. No, niin onhan se aika sellaista niin kuin hinta- ja bulkkivetosta se, ja ne siirtyy, nythän ne samat brändit, Duo-uvat ja tämmöiset, mitkä on niin kuin Alkon siellä myydyimpien listalla, niin siellä ne on nyt jo 8-pinnasena ne samat tuotteet, ikään kuin samat tuotteet siellä Kesko ja S:n ja heidän valikoimassa. Itse asiassa toi on tosi hyvä huomio. Ja mä huomaan itse, että mä ehkä niin kuin kapinoin sitä muutosta vastaan enemmän kuin mitä se on järkevää. Nimenomaan niin kuin muutospelko, muutosvastarinta on niin kuin mun kohdalla kyllä jonkinlainen. Mä itse eilen itse asiassa viimeksi keskustelin yhden ravintoloitsija ystävän kanssa tästä aiheesta, kun kerroin, että jutellaan Paulin kanssa vähän aiheesta. Ja yksi semmoinen muutos, mitä mä lähdettiin pohtimaan vaan, että kun se tarkoittaa myös sit ulosmyyntiä ravintoloille, niin, ja se tarkoittaa sitä, että tämmöiset viinikaupat olisi mahdollisia Suomessa. Eli jos sulla on nyt viinibaari, niin sä voit tehdä sen kaupan. Ja se, miten tämmöiset vaikka Ranskassa toimii, niin sulla voi olla iso valikoima viinejä, sitten sulla on se viinibaari, missä on joku lasivalikoima, mutta sä voit yleensä aina sieltä kaupasta ottaa sen viinin, ja sitten siihen tulee pieni korkkilisä, yleensä joku 10 euroa tai 15 euroa. Niin, että toi bisnesmalli tulisi varmasti Suomeenkin osaksi sitä niin kuin viinikenttää. Mutta mikä sen vaikutus sitten tulisi olemaan vaikka ravintoloille, koska Suomessa taas tosi moni ravintola on aika korkealla katteella, ei ahneuttaan, niin kun, tai mä en nyt väitä, että ravintolat olisi ahneita, mutta se niin kuin kate, mitä viinissä on monesti ravintoloissa, niin se on 75%, voi olla monissakin. Eli tarkoittaa sitä, että se kerrotaan 4 se viinin ostohinta. Niin sitten jos tulee tämmöisiä niin kuin disruptoivia bisnesmalleja, niin se saattaa aiheuttaa ravintolakenttään aika paljon innovaatioita ja muutosta ja niin kuin pakottaakin muutosta. Ja mä en ehkä usko siihen, että ne hinnat tulee hirveästi putoamaan siellä kaupassa, että verotus itsessään pitää siitä huolen ja Alkos varmasti sitä hintaa pikkasen pudottaa se, että jos pystyt yhden oven kautta myymään 1 000 000 pulloa, niin se on niinku halpaa. Volyymit tuo sen niin. oman. Toki Keskon ja S:n kautta tapahtuu sitten ihan samaa, että en mä näe siinä mitään semmoista niinku isoa ongelmaa. Luulen, että ravintola-alalle tulee lisää innovaatiota tämän myötä, mutta myös sinne niinku kaupan puolelle. Et esimerkiksi onhan, että joo, meillä on duopoli elintarvikekaupassa periaatteessa, mutta sitten jos mennään muihin tuotteisiin, niin emme enää olla sitten taas missään duopolimaailmassa. Et meillä on Tokmannia ja on erilaisia vaikka halpahalliketjuja, mistä ihmiset käy ostaa samoja asioita kuin Prismasta. Ja niin mä luulen, että nämä tahot totta kai tulisi mukaan siihen kilpailuun. Ja sitten mä luulen, että viinikaupoissakin tulisi erilaisia bisnesmalleja. Että tulee nämä niinku putiikit, jotka on niinku kaupungin keskustoissa ja missä ehkä sit niinku hinnat on vähän korkeamman, mutta valikoima ja palvelu on niinku aivan niinku siellä top-tasolla. Ja sitten varmaan vähän halvemmille kauppapaikoille saattaa tulla vähän semmoisia niinku halpahallimaisia myymälöitä, missä kaikki viinit ei välttämättä ole kauniisti hyllyssä. Niitä voi olla vähän enemmän laatikoissa siellä kaupan keskellä. Siellä on hyviä diilejä, yksittäisiä eriä, niillä on nettikauppa, mikä toimii siitä samasta lokaatiosta, niin, joka tulee sitten taas ehkä palvelemaan yhdenlaisia asiakkaita. Mä jopa niinku odotan vähän niinku innoissani, että minkälaisia kaikkia uusia juttuja
siitä tulisi. Toi on hyvä huomio. Mä luulen kanssa, että niin kuin yksi kenttä, joka tulee tämän nappaa isosti, on mulle tietenkin rakkaat panimot. Mä luulen, että nähdään panimoita, joka rupeaa isosti maahan tuomaan muiden panimoiden tuotteita ja myymään niitä ihan valtakunnallisesti netin ja kaikkien muiden kautta. Ja samalla viinit ui siihen kenttään sisään. Et nimenomaan tulee tällaisia niin kuin elämysnettikauppoja tietyllä tavalla, missä on niin kuin, että ne on vähän siis tavallaan joku lahja- tai gourmet-kaupan välimaastoa, mutta on niin kuin valtava valikoima. Mä jopa näen sitä, että myynti ulos Suomesta saattaa olla jollain niin kuin aikajänteellä mahdollista, nimenomaan niitä erikoisuuksia, mitä et saa muualta, esimerkiksi kotimaiset tilaviinit, niin kuin marjahedelmäviinit, ne kun saa mahdollisuuden myydä niiden jalovattuviiniä ulkomaille, niin oikeasti ne on hyviä tuotteita, mutta ne ei ole viiniviiniä sinänsä, mutta kun ei ne pääse myymään niitä ulkomaille tällä hetkellä, koska ei ole mitään järkevää käytäntöä sillä. Mä uskon nimenomaan näihin hybrideihin. Ehkä haluan sinisilmäisesti, lapsenomaisesti, iso oma lehmä ojassa ajatella sitä mahdollisuutena, mutta mä näkisin, että siinä on jotain. Okei. Sä oot eri mieltä. En mä tiedä, onko mä eri mieltä, mutta en mä ehkä lähtisi marjaviinitiloihin sijoittaa euroja niin kuin semmoisen niin kuin siinä toivossa, että nyt kun tämä tapahtuu, niin ne marjaviinit lähtee lentoon. Mäkään en niin tarkoittanut, vaan nimenomaan se, että se saattaa olla niin kuin esimerkiksi niin kuin, suomalaiselle panimolle, niin se saattaa olla ihan validi asia tehdä off-seasonina jotain niin kuin tai esimerkiksi niin, että ostaa rypäleitä sitten kuten on tahoja, joka tekee Suomessa ja tekee niin kuin NS-garage-viinejä. Siis silloin ihan Noita Weineri. Noita Weineri mä tarkoitin. Ostaa rypäleitä tai ostaa mehua ja tekee ne ja sitten myy niin kuin paikallisesti niitä. Mä jotenkin näen, että siinä voisi olla jotain. No miten sitten, nyt ollaan puhuttu siitä, että mitä kaikkea niin kuin positiivista voisi tapahtua ja innovatiivista, mutta sitten vielä voisi sen toisenkin näkökulman, että ketkä tässä sitten hävii. Ja mä luulen, että tässä on niin, jotta ymmärtää, miksi se on niin tahmeeta se alkoholilainsäädännön eteneminen ja niin se ei ole ihan selvää, että okei, meillä on THL ja tietynlainen niin kuin raittius, kansanterveysporukka, jotka selkeästi on sitä mieltä, että yksikin lisäalkoholikuolema oikeuttaa yksilön vapauksien rajoittamista yhteisen hyvän nimissä. Ja se on vähän niin kuin se logiikka siellä. Ja jos se on mitä ajattelee, niin sitä ajattelee, niin me ei lähdetä sitä niin kuin arvostelemaan suoraan. Mutta just niin kuin Pauli Aalto-Setälä tuossa sanoi, että siinä on, ne arvot on sitten niin kuin loppujen lopuksi puntarissa, että onko se yhteinen hyvä vai onko se yksilövapaus. Ja se on niin kuin arvokysymys. Mutta sitten on näitä taloudellisia intressejä, jotka myös vähän jarruttaa tätä tai kiihdyttää tätä. Sitten on vähittäiskauppa, joka puskee isolla rahalla ja lobbauksella sitä vapautusta. Ja se on ihan selkeä, että sieltä tulee 600 miljoonaa euroa, vai mikä se viinimyynti on. Mä heitin ton ihan vähän hatusta. Mutta se vapautuu markkinoille ja sehän menee aika pitkälti niiden markkinaosuuksien mukaan. Joku jakaa sen tietenkin. Ja se on niinku yksi niinku selkeä vastataho. Mutta sitten Suomessa on paljon isoja maahantuojia, tämmöisiä, niinku, jotka varmaan 10 maahantuojaa tuo valtaosan litroista Suomeen. Siinä mä näen, että piilee niin kuin suurimmat yksittäiset häviäjät on ne, joka jää valikoimien ulkopuolelle. Niin ja se tulee, niinku, mä en tiedä, siellä tulee varmasti voittajia, siellä tulee häviäjiä, mutta joka tapauksessa se tulee niinku muuttaa sitä toimintakenttää ihan sairaasti. Et jos sä tosiaan nyt oot vähän niinku yhden oven kautta hoitanut sitä bisnestä, sehän ei vaadi ihan älyttömästi henkilöstöä, kun sä meet sinne Arkadian kadulle juttelemaan asioista ja hoidat se siellä. Ja sitten yhtäkkiä sulla onkin, no joo, K ja S ei sielläkään välttämättä monen ihmisen kanssa tarvitse jutella, mutta sitten taas K:lla on kauppiaat on isossa roolissa,
niin nehän joutuu palkkaamaan armeijan myyjiä kiertämään kaikki Suomen K-kauppiaat läpi ja kaikki tämmöinen, niin kuin, että se tulee muuttaa todella paljon siten, miten isommat maahantuojat toimii. Ja sitten tietenkin myös se, että niin kuin mikä on helppo unohtaa, että nyt kuitenkin Alko on mitä Alko on, mutta se on kuitenkin niin kuin samaa kaikille. Sitten taas niin kuin listausmaksuja ja tällaisia ei ole Alkon suhteen, mikä saattaa hyvinkin olla, että raha pöydälle, niin pääset hyvään hyllypaikkaan. Kyllähän ne hyllypaikat ruokakaupassa tullaan myymään, jos näin tarvii. Onko se hyvä vai huono asia? Pekka peruskuluttajalle varmasti aika yhdentekevä asia, että onko se tämän talon tai viereisen talon viini, koska se on, se on 10-12 € viini ja sitä temprania nyt ei ollut, mitä mä oon aiemmin juonut, niin mä ostan sitten viereisen tilan. Ja mä uskon, että tavallinen kuluttaja ei kauheasti välttämättä edes näe sitä muutosta, mutta sitten taas niin kun, se välimaasto ehkä, ne jotka tykkää harrastaa, mutta asuu vähän pienemmillä paikkoilla, ne saattaa hävitä siinä. Jos ei osaa käyttää nettikauppoja. Niin. Et mun mielestä se, niin kuin me eletään nyt maailmassa, missä kaikki ei ole diginatiiveja. Anteeksi, mä käytän tota sanaa, mutta mä joskus tehnyt ATK-ajokortin, niin mä voin käyttää tällaisia hienoja sanoja. Niin joo, ne tulee häviämään, mutta se on ihan, toi on niin kuin, mitä käy koko ajan. Et tosi moni ihminen häviää siinä, kun palvelut siirtyy enemmän nettiin, ne ketkä ei opi niitä käyttämään. Mutta ei nyt jumituta siihen, vaan tai että tulee tai tämmöisiä niin kuin hyllymaksuja. Niin kuin, että joo, pieniä muutoksia ja se logiikka tulee muuttumaan. Mutta viinin ystävä niin ei häviä siinä, että se bulkkiviini siirtyy Alkosta jonnekin muualle. Et ehkä se, jos puhutaan viiniystävistä, semmoista, jotka oikeasti vähän panostaa ja miettii, lukee, harrastaa, käy tastingeissa, on kiinnostunut, kuuntelee vaikka tätä podcastia. Mä en usko, että hirveän moni kuuntelee tätä podcastia ja sellainen, jota ei viini kiinnosta vähän enemmän. Niin Alkon ehkä se hyvä puoli niin kun on ollut se, että vaikka joku, vähän viime jaksossa puhuttiin kulttiviineistä ja hyvistä vuosikerroista, niin Alkossa ei ole sitä, ne ei nosta hintaa, vaikka markkinat antaisi hintojen nousta. Siellä ei ole spekulatiivisuutta, mutta sitten taas tämmöinen vapailla markkinoilla niin saattaa olla, että tietyt viinit kallistuu. Sellaiset viinit, missä on totuttu siihen kivaan Alkon tasakatteeseen. Ja hyllytilaan on aika usein, että hyllytilaa häviää, että jää pienet tuotteet tai pienpanimotuotteet tai lähiseudulla valmistetut limut tai jotain tällaista saattaa tippua pois, mutta silloin myös unohdetaan sitä, että melkein kaikissa niissä myymäläketjuissa on nytkin oma myymälä, joka myy sitä viiniä, eli Alko. Ja se tila vapautuu, jolloin kyllähän kauppa todennäköisesti ottaa senkin tilan sitten ja perustaa siihen jonkun muun asian. Hirveän useinhan ne on ihan kuitenkin kyljessä kiinni. No mutta tässä on paljon spekulaatioa. Eihän me tiedetä, mitä tulee tapahtumaan. Ei. Ja se on sekä kiinnostavaa että todella pelottavaa jotenkin. Ehkä jotenkin just sivuilmiöt tai sellaiset, jotka ei ole suoraan A, niin tapahtuu B, vaan että tapahtuukin joku asia C, mitä ei ole etukäteen ajateltu. Niin semmoisten pohtiminen on mun mielestä mielenkiintoista. Mun mielestä tosi hauska se, että sä puhut tavallaan internet-web-natiiviudesta ja en mä niin paljon sua vanhempi ole. Munkin pitäisi olla, mutta kuitenkin mä ajattelen kaikki jotenkin 90-luvun linssin läpi. Et mä ajattelen todella vanhollisesti tätä koko kenttää. No. Vanha ihminen. Vanha ihminen. Olipa kiva tää Claw Alkion aino viini. Tykkään, että tuossa on tynnyriä käytetty, vähän se tuo siihen kivaa runsautta, mutta silti on aika raikas, vaikka onkin lämpimästä Prioratista. Ja tosi paljon voimaa ja sitten samalla se, että aika harvoin tulee juotua Prioratin valkoisia. Ne. En tiedä, onko sillä riimihärällä kirsikkahilla mitään tekemistäänkaan. Että Se on erinomainen, se on hyvä kombo. Kuuluisi olla jokaisella ruokalistalla. Onko sulla jotain reissusuunnitelmaa tai mihin sä haluaisit seuraavaksi lähteä käymään viinin parissa? Tai viinin ei ole suunnitelmaa, mutta haluaisin lähteä
Milanoon auto alle ja sitten oikeastaan ei ehkä niinkään Piemonten suuntaan, vaan niin kuin Alto Adige, katsoo vähän niin kuin mitä tapahtuu Bergamon, Comon ympärillä, ehkä Gardaa. Mä pidän myös niistä paikoista tosi paljon. Semmoiseen niin kuin romanttiseen italialaiseen ympäristöön. Just näin. Call me by your name. Just näin. Hyvä. Mä ajattelin itse lähteä käymään Alpeilla ja tutustumaan Savoin viineihin ja mä luulen, että näistä tulee myös Viinilehteen jonkinnäköistä pientä digiartikkelia ainakin lähikuukausina. Siellä tehdään hirveän kivoja raikkaita punaviinejä. Esimerkiksi Mondeus on yksi semmoinen mun lempilajikkeita. Silloin kun se on hyvää, niin se on tosi hyvää. Ja sitten valkoviinit siellä on semmoisia ihana hapokkaan raikkaita. Ja sitten jos siihen sattuu saamaan vielä jonkun juustofondyn kylkeen, niin ai. Eli nimenomaan niin kuin ruokaviinejä. On. Kyllähän Ranskassa melkein kaikki viinit aina enemmän tai vähemmän on tehty jonkun ruoan kanssa. Se semmoinen niin kuin tissuttelu ilman ruokaa ei oikein kuulu tuonne viinimaihin. No, se on totta. Olipa kiva jakso. Vähän alkoholipolitiikkaa ja tulevaisuuden näkymiä ja pohtimista. Katsotaan, kuinka väärässä me ollaan. Ja erinomaisen hyvää viiniä. Erinomaisen hyvä viini. Hei, kiitos. Kiitos. Oletko valmis makumatkalle, joka vie sinut suoraan Prioratin sydämeen Kataloniaan? Clos Alkio yhdistää perinteet ja modernin viinin valmistuksen. Luomme ainutlaatuisia viinejä, jotka kertovat tarinoita alkuperästään. Viinit valmistetaan käsityönä luonnonmukaisin menetelmin, alueen perinteitä kunnioittaen. Tutustu verkkosivuillamme laajaan valikoimaan mielenkiintoisia uutuuksia viinin harrastajille Aino, Hiitola, Fam de Vida ja Caminito a Motel. Clos Alkio, suomalainen viinitila Prioratissa.